Ja oikein hyvää päiväkatsoa. Tässä videossa pelataan vähän Among Us ja Olkka, eli Ogianis. Käykää tilaa, eli subaa, niinku subscribe on niinku tilaa. Käykää tilaa ja subbaa Olkka, eli Ogianis. Ja Dronto-pelit yhteen, mutta siis niinku, kyllä mä tiedän, että se on vaan yksi asia subaa ja niinku tilaa, mutta kuitenkin nyt pelataan Oispa Imposter. Yes, on hyvä peli. Kova, nyt ollaan Imposter. Mennään Mikko tässä. Mitä ihmettä? En mä edes oo sabotoinut mitään. Kyllä mä tiedän, mun kaveri on kalla impo. Kova. Olkka on vähän sus. No mennään tonne meidän admini. Mä en halua, että tää loppuu näin nopeasti hyvä. Tehdään silleen, että Electricali, Medbay, ei, Security, ei, Lower Energy, Upper Energy. Tokko? Orange. Kill. Yes! Orange. Bended. And kill. Yellow safe. Mitä? Ei. Oranssi. Hiljaa. Ei. Älkää. Olkaa. Trust me. Yes! Kato. Sain. Vitsi mikä igu. Nyt kaikki päin mua. Nyt reaktori. Ei, kafeteria kiinni. Lower, upper. Kill. Anna mun killaa, yes. Kamerat ei oo päällä. Kafeteria. Mennään tästä näin. Sori, miksi mä puhun näin hiljaa. Te ette varmaan kuulle, mutta ei näin saa tehdä kaikki täskejä loppuun. Dead body, ei. Mä en puhu mitään. Muuta kuin, että se on pinkki. Self-report. Okei. No. Trust me. Jos mä nyt saan pinkin ulos. Ei, mä olin lähellä. 2-3. Okei. 1 sulje. Was an imposter. Nyt. Keltainen tapas. Yes, sabotasee. Osaa sabotasee. Reinhardt. Orassi vielä näki, kun mä menin venti. Eiku, vai tapoin. Happening. Älä tuu. Ei, täällä on tyyppejä. Joo.
Ja nyt pinkki. Jees, pois. Ja sabotoidaan. Sabotoin kafeteria. Storage Security. Medbay. Lower Energinen. Upper Energinen. Älä oo, please. Älkää sanoko keltaista. Älä saa. Keltainen on toinen. Dark green, yes. No ei ole dark green. Yes, niin, bruh. Yeah. Nyt. Me julkaistaan tää. Nyt me julkaistaan. Tästä tulee kontenttia. Oikeesti. Vote, äijää. Sori kun muuten pelaa enemmänkin randomeiden kanssa. Oikeesti ekalla niinku. Muuten puhuu muuten kovempaa. Noniin. Tai niinku minä. Ei täällä ole ketään muita. Tai no on ehkä yksi, mutta en kerro nimeä. Koska enkä sukunimeä, enkä osoitetta, enkä mitään tommoista. Missä mä asun. Tai mitään tämmöistä. Muuta kuin että tää on mun sisko. Sä voit puhua. Mä en kerro nimetön tai on sun nimi, mutta en kerro. Huomenta ei. Vas not impostoria. Kyllä. Brrrr. Yeah. Good game. Start. Ei! No. Älkää vielä start. Kick green. No. Kick. No mitä? I can chill. Start. Olka. Start. Nyt ollaan crewmateeseen. Tää ihan hyvä, että on imposteria. Et näette kuinka hyvin mä täällä täskejä. Ja pelaan. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Noin. Task complete. In security. Olkaa jo kuollut. No. Lime sus. No en mä tiedä. No lime. Lime on vaan sus. Niinku syyllinen. En mä tiedä, se on vaan syyllinen. Tai epäilyttävä, en tiedä mitä se tarkoittaa. Ja muistakaa painaa like, jos tykkäätte näistä Among Us-videoista. Ja jos haluatte niitä lisää, sanoin, että se olisi linja. No. Defeat. Start. Tää ei ehkä ihan vielä. Mä vihtiin, ettei kukaan oo sille. Ei, ei olkasta älä starttaa, koska olkkaa laittaa kai pystyy. Mitä ihmettä? Yksin nyt impostereita. Yes.
Moi. Why? What? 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 Black velvet. It's black. It's black. Olka, come on. What? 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 Then black. Ei! Kerrankin kun oli hyvä tuuri. Vitsi, Olka, kun jouduit. Sun nyt siis vasta imposta. Joo, olin se mä. Kuvaan tätä hyvää kuvaa. Ja defeat. Sign weird. Start. Mä pidän tätä tolleen valmiina. Sä olit impo. Niin. Oli kivaa. Olisiko uudestaan imposteri? Olis aika kivaa. Siis kriimeikä en ole. Olisiko syyskandia? Ei ole, joten voi harmi. What? Why? Kick. Syö. Siis syön. Saiyan, kick Saiyan. Kick. Olka. It's voted. No almost ejected, yeah. No almost ejected. Cafeteria. Download. Upataan ne sitten. Upataan vähän videota täysin. Varmaan tulee upattua. En varmaan leikkaa kovin paljon ainakaan. Tai oikeastaan Olkka yleensä editoi mun videot. Kyllä mäkin oon editoinut, mutta mä pystyn julkaista yhden jutun takia. White, joo, se oli varmaan. Yes. Impa. Nyt. En ollut impa nyt. GG. Mä pidän tätä valmiina. Ei vielä. Ei todella. Start, kun on ainakin sitten starttaa sitten mäs pelaus. No, kahdeksas. Liian vähän. No, almost ejected. 2 imposter Among Us. Mutta en ole.
Navigationis, electricals, communicationis. Tää tuohon hoitoon. Mennään elektrikalle. Yleensä on elektrikailla. Hei, se on valkoinen. Red. Ready seuraa. Mä käyn katsomassa. Miljoona Igu. Käy katsomassa. Olisiko Medbayssä? Murhaa ei. Olisiko se kuritus, koska siellä voisi hyvin olla. Follow red. Ja, they're safe. Se on aika safe. Koska taskbar liikkuu mun mielestä. Tosta taskit. Naviin vielä. Katon Medbase. Katsotaan onko roomita. Aina onkin täällä toisella puolella. Olisiko täällä mulla just jotain roomista, koska nyt semmonen on ollut toisella puolella. Olkka on kyllä vähän sus. Dead body. Where? Cyan Vended. Okay. In Medbay. Electrical. White safe. Purple. One. Cyan. Kyllä me saadaan. Trust me. Minkä niin mä teen meitä? Tänkä. Sen mä teen niin. Cause an imposter. One imposter remain. Yksikäinen. Mä oon kakkosen. Hyvä. Saatiin tehtyä. Communications. Pitää olla admini upla. Upas. Voisin uskoa. No, en mä tiedä. Outside in. I'm red. Skip. Ehkä. Olkka. Olkka. Heittikö toi sun tulos? Meillä on onneksi iPhone-laturi. Tiedän, miten minä jaksaa koittaa uudestaan. Joo. Ei kun me ei haluta enää kuulla toisiamme, kun meillä oli toi Noniin. kuutti. Ja eiköhän se olisi ensi videoon. Ja muistakaa tilata ja tykätä, jos ette ole vielä uusia. Ja muutenkin tykätkää videosta. Ja lähettäkää kommenttiin mitä seuraavaa peliä pelattaisiin. Fortnite ollaan aiottu kuvata. Ja niin. Joten eiköhän se olisi ensi videoon. Ja moikka moi!